Joo, tässä taas. No, oikeemmin tuo Ukrainan tilanne, miten Venäjä toimi siellä. Siellä kun tuli se mielenosoitukset ja Ukrainassa sitten se Venäjän mielinen presidentti heitettiin pois korruption ja mun kaiken mukavan takia ja mielenosoittajien ampumisesta ja niin poispäin. Heitti sen pois vallasta, niin Venäjä päätti, että otetaan Krim ja yritti vähän Itä-Ukrainaa enemmänkin. Se vähän tyssäs, mutta homma jatkuu. Länsimaat pisti pakotteet ja muu niin poispäin. Pyrki saamaan tätä tilannetta, että Venäjä perääntyisi ja muuta. No, Venäjä ei taida voida perääntyä ja homma on vähän niin kuin jotkut puhuu jäätyneenä konfliktina ja niin poispäin. Ja nyt tässä puhutaan sille mielenkiintoisia otsikkoja. Mäkin näin niitä, että Trump on Venäjän nukke ja niin poispäin. Ihan mielenkiintoisia näkemyksiä ja niin poispäin. Vaikka tämä jossain tapauksessa sattuisi olemaan jotenkin totta, jota hemmetisti epäilen, niin on salaliittoteoria. Mutta voisi se siinä olla. Ja nyt on Emmanuel Macronkin Ranskassa niin kuin suurin piirtein sanonut, että pitäisi tämä Venäjän tilanne miettiä uudestaan, että pysyisi kärryllä, mitä tässä tapahtuu. Tämä voi tiivistää niin kuin suurin piirtein sellaiseen tilanteeseen. Ukrainasta ei välitä. Ei länsimaiset ihmisetkään välitä sitä, mitä Ukrainassa tapahtuu. Muutamia tilastoja ja tutkimuksia on tehty. Useimpia ei kiinnosta Länsi-Euroopassa edes puolustaa omaa maatansa. Niin kuin aseellisessa konfliktissa tai muuta, niin kai ne usko, että ei, kun siinä ei ole rauhallista ympäröimä ja itänaapuri on matka. Puhumattakaan siitä, että ne haluaisi tapella Ukrainan puolesta. Ukrainallakin on omat ongelmat, sen korruptoinut oligarkia ja muita vastaavia. Ehkä se uusi presidentti saa jotenkin hommaa vähän paremmin haltuun, mutta se vie hemmetisti töitä, jos se nyt ennättää, ja siellähän on eri tahoja, jotka vastustaa sitä. Puhumattakaan siitä, että Venäjä yrittää vallata sitä tiettyä aluetta ja erilaisia separatistiryhmiä ja muita vastaavasti tukea. Mutta tiivistettynä, ei Länsi-Eurooppa valita, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt niin kuin toi Ukrainassa, siinä, no Macron ei vielä pakotteiden purkamisesta ota, mutta sanoi, että jotain pitäisi miettiä uudestaan. Eli tämähän on siinä, ja Trumpikin Amerikassa, no rehellisesti sanottuna, Trumpin huomio on nyt Kiinassa. Niin kuin puhuin aiemmin, Venäjä ei ole USAlle mikään uhka siinä suorassa merkityksessä. Voisi jotain pientä ongelmaa tuota jossain määrin, mutta se ei ole mitään, mitä amerikkalaiset ei pysty tekemään. Ja luuletko, että sitä yksinkertaisesti kiinnostaa, mitä tuolla Itä-Euroopassa merkittävästi tapahtuu? Niin kauan kuin se ei riko mitään tiettyjä punaisia linjoja Venäjä, niin Trumpia ei luultavasti se kiinnosta sinne, sitäkään tilanne niin hirmuisesti. Eikä se oikeasti niin kuin se NATO tilanteen se ottaa vakavasti. Mutta jos eurooppalaiset ei ole valmis maksamaan Natosta, niin luuletko, että Amerikassa se ei ole ainoastaan Trumpi, vaan iso osa ihmistä halusi vain, että hävitään Natosta, antaa eurooppalaiset hoitaa oman sotkunsa. Itse asiassa tämä voi olla se strategiakin, että jos amerikkalaiset vetäytyy, niin eurooppalaiset joutuu oikeasti miettimään oman sotkunsa. Ja eihän Venäjän talous, onko se Italian kokoinen, jos sitäkään, riippuu mikä öljypinta Joo, ja sen talous on täysin mennyt seis ja muita vastaava. Mutta niin kuin sanoin, ei Länsi-Euroopassa kansalaiset tai poliitikot, ei niitä välitä, mitä Ukrainassa tapahtuu. Etupäässä koitetaan vaan keksiä, että millä tavalla arvot ja periaatteet voisi niin sanotusti pitää, ymmärtää, että myisi. Tosin ne kai yrittää halvalla öljyhinnalla saada sitä. Niin kuin Saksassakin, niin kuin ne halusivat Nord Stream 2, että ne saa sen kaasua sieltä ja muut vastaavat öljyt ja muut vastaavat halvalla. Ilman, että tarvitsee mennä Ukrainan tai Valko-Venäjän läpi, että ne välillä olevat maat saadaan pois, niin sitten niistä ei välitetä. Sehän on suora. Eikö siinä, no, ollaanko meidän mikään erikoisuus sinänsä? Eikö meillä entinen pääministeri Lipponen mennyt tukemaan näitä Nord Stream-juttuja, näitä venäläisissä yrityksissä, energiayhtiöissä, vähän lautakunnissa ja muissa on? Joo, siinä on oikein luotettava kaveri varmasti. Joo. Eli tämähän on suora tilanne, mitä sinä nyt seurannut. Kukaan ei vaan välitä Ukrainasta. Nyt vaan mietitään, niin kuin Suomessakin puhutaan, että pitäisi saada tämä päättymään, tämä pakotteet ja muut, että me saadaan niin kuin taloutta jotenkin tuettua, että saadaan niin kuin vietyä vientitavaraa Venäjälle, elintarvikkeita ja niin poispäin. Joo, ei varmaan meillä hakata metsiä paljon, että me voi, että pelastettaisiin luontoa. Meillä halutaan myydä näitä elintarvikkeita, että meidän talous toimii ja niin poispäin. Eli tämä on niin kuin mitä suurin piirtein puhutaan aika merkittävästi. Ja luuletko, niin kuin itse Italiassa puhutaan, se on hyvin Venäjän myönteinen, niin ne tietää, että Venäjä ja sen välissä on aika monta maata, jotka, jos Venäjä oikeasti yrittää jotain niin kuin valtausta, niin se joutuu suurempiin ongelmiin. Rehellisesti sanottuna mä vähän epäilen, että se pystyy sen tekemään. Tietysti se voi
vallata, niin kuin puhun aiemmin, Baltiamaa ja muuta, ja sitten uhata ydinaseella, jos tulee vastapallo. No ehkä se saa sen, ja sitten ehkä ei NATO tee mitään, ihme kyllä. Mutta siinä vaiheessa alkaa jo vähän muutkin maat katsoa, että niin, ehkä meilläkin pitäisi olla ydinase. Puhumattakaan siitä, että laittaisiko eurooppalaiset siinä vaiheessa sellaiset pakotteet, että Venäjän talous yksinkertaisesti menisi nurin. Tosin siinä vaiheessa niiden tarvitsisi sen 50 vuoden aikana rakentaa ydinvoimaloita ja muita, että oltaisiin täysin energiaomavaraisia. Joo. Saa nähdä, miten siinäkin käy, vaan Venäjä ei tykkää siinä. Itse asiassa mä luulen, että onko siinä jotain takana sen takia, että tilataan venäläinen ydinvoimala, että suomalaiset ei sen takia halua tilata muualta. Ehkä venäläiset on uhkannut, että tulee vähän, rajamme alkaa vuotta ja tulee vähän turvapaikanhakija, otetaan vähän liikaa, niin kuin vaikka 10 000. Tai sitten jos vähän enemmän yritetään jotain, niin 20 000 vielä. Siinä vaiheessa on homma vähän vaikeinen. Minäkin tietää, mitä se Niinistö joutui lupaamaan Putinille, että se turvapaikkojen tulijoiden määrä Venäjältä lakkas. Joo, mutta kumminkin. Perinteisesti tässä vaiheessa, niin kuin tällaista jo puhutaan, Venäjän ja Ukrainan välinen sota, konflikti tai mikä hemmetillä haluat kutsuukin sitä, niin ei se liikuta länsimaita merkittävästi enää. Se on vaan mennyt, niin kuin tämä Syyrian sisällissota, se on mennyt siihen tilanteeseen, että okei, antaa se diktaattori pysyä vallassa, koska hommasta tulisi sekava tilanne muuten. Eli Ukraina heitetään suoraan sanottuna susille. Tietenkin suomalaisia ja muita Venäjän naapureita, Baltian maita, Puolaa ja muita vastaavaa voi alkaa hieman huolestuttaa tämä tilanne, puhumattakaan Ukrainasta. Tässähän on vaan se aika, kunnes se valmistuu, se pahoin Nord Stream, niin sitten luultavasti Ukraina joutuu pieneen kuseen, luultavasti Venäjä katkaisee öljyä muun vien, niin sinne ei sano, että tämä on oikein, että ehkä länsimaat yrittää paikata sitä. Saa nähdä, antaako alennuksella polttoainetta ja muuta vastaavalle Ukrainalle. Eikä se oikeasti altaa siitä syystä, että se pelkää, että jos tulee pakolaisia Ukrainasta. Meneeköhän siinä vaiheessa länsimaiden pakolaiskiintiöt ja muita. Sitäkin on juttu, että silloin ei myönnetä pakolaistatusta sodassa käyvälle maan kansalaisille. Siinä on aika hauska juttu. Mutta kumminkin. Perustiivistelmänä, kun tällaista ruvetaan puhumaan, Venäjän kanssa halutaan tulla toimeen, yrittää saada ne pakotteet pois, että taloudesta saataisiin jotain irti ja muita. Koska nähtävästi Venäjän eristäminen ei toiminut ja kukaan paska nyt välittää Ukrainasta mitä. Ei se tuo öljyä tai muuta kaasua vastaan, vaan se on vaan kautta kulkumaan ja kohta sen ohi päästä. Joo. Tässä kaikki. Jatkuu.